Iltalehden Temptation Island -studiossa on tänään vieraana Amanda Harkimo. Amanda, sä olit viime kaudella temppareissa mukana sinkkuna. Kerro vähän, millainen kokemus se oli? No, se oli aika mielenkiintoinen kokemus monelle eri tapaa, mutta oli se hauska kokemus, että tapaa uusia ihmisiä on ulkomailla, mutta mun mielestä mulla oli aika rankka kokemus siinä mielessä, että riippuu niin kuin miten se matka sinkkuna menee, että käykö paljon dateilla vai ei, niin mähän kävin kaikilla, niin ei hirveästi ehtinyt niin kuin löhöillä auringossa, mitä mä olin vähän haaveillut, että mä menen sinne tekemään, mutta on se, niin kuin, on se raskasta sinkuillekin, mutta oli se paljon raskaampi kokemus kaikin puolin, mitä mä olin kuvitellut. No, sä et varmaan saa kaikkea paljastaa, että miten sinkkuja sinne niin kuin valmistetaan, kun sinne mennään. Et annetaanko siellä esimerkiksi ohjeet, että on pakko pokata kaikkia vai saako siellä olla ihan niin kuin on? Niin, no siis tuotannollisista tollaisista mä en nyt pysty puhumaan, mutta kyllä kaikki tietää, että niiden tehtävä on kuitenkin olla siellä niin kuin viettelemässä. Kyllähän tätä mainitaan paljon, niin kuin, että oot täällä niin kuin viettelemässä ja se on sinkkujen tehtävä, mutta kyllähän niin kuin joitain sinkkuja työnnetään vähän enemmän ehkä johonkin suuntaan. Että kyllä semmoista niin kuin on tavallaan. No mitäs sitten, jos sä oot siellä sinkkuna eikä kukaan niistä varatuista miehistä kiinnosta? Saako senkin ilmasta? No kyllä sen saa ilmasta, ettei kiinnosta, mutta sitten varmaan reissu loppuu lyhyen, ettei muakaan kiinnostanut. Mutta kyllä mä olin siellä ihan loppuun asti, että sitten pitää vaan niinku tulla tekemään se duuni, mikä on tarkoitettu. Ja viihdettähän siellä ollaan kuitenkin tekemässä. Näin on, että kyllä mä jotenkin mä otin sen mun temptationin ihan täysin, niin kuin, kuulostaa ehkä rajulta, mutta silleen duunina. Että niin joka päivä, kun joku ärsytti vaikka, että nyt pitää taas mennä tänne, niin, kuin, niin mä mietin, että okei, työtä nyt mennään, aina ei halua mennä töihinkään. Niin kaikkihan me nähtiin, että Sammin kanssahan sä siellä paljon teittailit, mutta no tää kuuluu työn kuvaan. Tää kuuluu nyt mun työkuvaan nyt Sami, niin kuin Sami sinä vuonna. Oletteko muuten vielä yhteyksissä? No ei me kyllä olla yhteyksissä mitenkään kummemmin, et ei. No sä oot kattonut kuitenkin myöskin tätä nykyistä kautta. Mitä sä sanot tämän vuoden sinkuista? Mun mielestä tämän vuoden sinkut, mun mielestä pojat on ja miehet on aika vakuuttavia, että silleen, että on ihan hyvännäköisiä ja ehkä mun mielestä niin kuin paras kattaus sinkkumiehiin, mitä on ollut näinä kausina. Ja sitten taas no sit tytöt, niin ne on ihan sikakieroja ja taitavia niiden tässä tehtävässä taas, niin mun mielestä aika hyvin valittu niin kuin sinkut. Niin, siellähän on niin kuin naiset ollut, sinkkunaiset varsinkin, aika hanakoita. Joo. Siellä on niin kuin jo selkeästi käyty näiden varattujen miesten kimppuun ja siellähän jo Jonna otti omansa. No joo, et mun mielestä meidän kauden, niin kuin viime kaudena ei ollut tuommoista niin kuin oikeasti, nyt viedään nämä äijät. Niin se on ihan hauskaa, että siellä on semmoinen meininki, että vaikka ehkä itse pystyisi jotenkin heittäytyy noin täysin, mutta niin siistiä, että siinä on löydetty semmoiset tyypit, jotka oikeasti niin kuin pistää täysin niin kuin pariskunnat eroamaan, niin sehän on oikeasti se ohjelmankin tarkoitus. Niin. No nyt tällä viikollahan me saatiin sinne takas tuttu pari, eli Vilma ja Juuso. Joo. Mitäs heistä? Mun mielestä tosi hauskaa, että ne tuli, koska nehän niin kuin veti ihan läskiksi sen niin viime kerran ja sitten ne tuli vielä niin itse varmasti paikalle ja tänään mennään, niin kuin tämä hoidetaan hyvin ja heti se alkoi mennä ihan pieleen, niin mä odotan oikein sitä katastrofia, mitä tosta saadaan aikaa. Niin, eihän siellä ollut vasta kuin ekat bileet ja Juusohan oli jo ihan draamakviininä. Joo. Herran Jumala, mitä on tapahtunut. Se on mielenkiintoista myös nähdä, että miten, millaisia pariskuntia on olemassa. Niin kuin, että toinen voi mennä ihan rikki niin kuin siitä, että se on pitämässä hauskaa. Että onhan se niin kuin mielenkiintoista ihan vaan nähdä, kuinka hulluin ne on itsessä. Niin. No, saataisiko sut pariskuntana tuollaiseen ohjelmaan? Mä luulen, että se olisi aika epätodennäköistä, koska niin kuin mä en jotenkin ehkä näe siinä jotenkin järkeä. En mä tiedä. On niin nuorein sinkut, mä en usko, että se ehkä toimii. Mä en tiedä, mutta en mä usko. Hirveästi pitäisi kyllä maksaa ja mä usko, että kukaan maksaisi. No, mutta siellä on nyt kuitenkin 4 pariskuntaa, vaikka jo yksi pariskunta menikin vaihtoon. Mitä sä veikkaat, moniko pari sieltä lähtee yhdessä ja edelleen suhteessa pois? No mä luulen, että siellä lähtee yhdessä. Mä luulen kyllä, että Juuso ja Vilma anyway lähtee. Tiedätkö, että se on semmoinen draama
kausi ja sitten ne kuitenkin menee. En mä tiedä, tai sitten se olisi aika niidenkin lopettaa se säätäminen. Mutta en mä ehkä tiedä, että jääkö sinne. Niin kun ne on tosi nuoria ne parit muutenkin. Ja en mä näe järkeä siinä, että kukaan lähtisi pariskuntana pois tuolta edes niin kun näillä näkemin. En mä osaa sanoa. Ehkä mikä se on se kiltti, joka se poika on kiltti se. Ja sit, Juho vai niin, Atso? Niin, ei se, joka niinku on sohvalla ollut sen hippitytön kapua, mä en muista, mutta se kiltti poika. Niin, jolloin, Käkkärätukka, niin, Atso. Niin, ehkä ne vois pysyä pari. Mm. Mä en tiedä, jos se tyttö on kiltisti. No, mutta kausi on kuitenkin vielä aika alussa, eli me jäädään jännäämään myös Amanda varmaan katsoa kautta ja jännätään yhdessä, että miten tässä käy ja me jatketaan studioita taas ensi viikolla.